Hei ja tervetuloa podcastiimme. Tänään puhumme hyvin tärkeästä aiheesta. Kyse on siitä, miten menneisyydestä puhutaan suomeksi. Monia oppijoita pelottaa se. Monet osaavat esitellä itsensä tai tilata ravintolassa. Mutta jos joku kysyy, mitä teit eilen, se on vaikeaa. Juuri siksi teemme tänään tämän jakson. Näytämme sinulle, että menneisyydestä puhuminen suomeksi on helppoa. Mutta haluamme sanoa heti aluksi jotain tärkeää. Et tarvitse täydellistä kielioppia. Aivan. Et tarvitse pitkiä tai monimutkaisia lauseita. Selkeät ja yksinkertaiset lauseet riittävät aivan hyvin. Menneisyydestä puhuminen kuuluu arkeemme. Teemme sitä joka päivä, usein ajattelematta sitä. Esimerkiksi töissä, ystävien kanssa tai perheen kanssa. Kuvittele, että joku kysyy sinulta, miten viikonloppusi meni? Tai mitä teit eilen? Tai mitä teit aiemmin? Nämä ovat aivan tavallisia kysymyksiä ja ne tulevat hyvin usein. Juuri tällaisiin kysymyksiin valmistelemme sinua tänään. Sinun ei tarvitse tehdä nyt mitään. Kuuntele vain rennosti. Istu mukavasti ja nauti tästä keskustelusta. Tässä jaksossa näytämme sinulle, miten puhua menneisyydestä rauhallisesti ja varmasti, askel askeleelta. Olipa kyse ystävistä, työkavereista tai työpaikasta. Selitämme sinulle yksinkertaisten lauseiden rakenteen. Silloin tiedät aina, miten voit aloittaa. Opit myös helppoja vinkkejä ja pieniä niksejä, jotka auttavat sinua vastaamaan nopeasti. Esimerkiksi, miten rakennat lauseen selkeästi, vaikka olisit hermostunut. Huomaat, että se on paljon helpompaa kuin luulet. Eikä sinun tarvitse olla täydellinen. Tärkeintä on, että tunnet olosi varmaksi ja ymmärrät, miten lauseet toimivat. Jakson lopussa jaan teille lempiniksini. Se on pieni niksi, joka paransi suomeni todella paljon. Se on vain pieni asia, jonka voi tehdä joka päivä. Pysy siis mukana. Teemme tämän yhdessä. Kun monet ihmiset kuulevat sanan menneisyys, he ajattelevat heti kielioppia. Sääntöjä, taulukoita ja vaikeita muotoja. Kyllä monet ajattelevat heti, tämä on liian vaikeaa minulle. Aivan. He ajattelevat virheitä, kokeita, koulua ja sitten tulee pelko. Mutta se ei ole oikeasti tarpeen. Ei. Arjessa kieli toimii ihan toisin. Ihmiset eivät ajattele kielioppia. He ajattelevat merkitystä. He haluavat tietää, mitä on tapahtunut. Juuri niin. Jos joku kysyy, mitä teit eilen, hän haluaa vain vastauksen. Ei täydellistä kielioppia. Eikä siihen tarvita pitkiä selityksiä. Monet oppijat jumiutuvat itse. He miettivät liikaa. He etsivät päässä oikeaa muotoa. Ja kun he ajattelevat, he eivät sano mitään. Juuri niin. Mutta tässä on hyvä uutinen. Voit puhua menneisyydestä tuntematta paljon kielioppia. Muista vain yksi tärkeä lause. Kun puhut suomeksi menneisyydestä, tarvitset 2 asiaa. Sano, milloin jokin tapahtui ja mitä tapahtui. Aivan. Toistan vielä kerran. Sano ensin milloin jokin oli ja sitten mitä tapahtui. Mutta mitä se tarkalleen tarkoittaa? Se tarkoittaa, että sinun kannattaa ensin tuntea niin sanotut aikasanat. Aikasanat ovat sanoja, jotka näyttävät milloin jokin tapahtui. Juuri niin. Nämä sanat antavat lauseellesi heti ajan. Silloin keskustelukumppanisi tietää heti, että puhut menneisyydestä. Aloitetaan yhdellä tärkeimmistä sanoista, kun puhumme menneisyydestä.
sana on eilen. Eilen tarkoittaa yksinkertaisesti päivää ennen tätä päivää. Tätä sanaa käytetään arjessa hyvin usein. Esimerkiksi tänään. Tänään on keskiviikko. Silloin eilen oli tiistai. Ja sitä edeltävä päivä on toissapäivä. Se on sitten maanantai. Näin tämä muistaa helposti. Juuri niin. Minusta tämä on tosi hyödyllistä. Ajattelen aina omaa arkeani. Tänään olen täällä, eilen olin töissä ja toissapäivänä olin ehkä kotona. Nämä sanat auttavat minua järjestämään ajatukseni. Silloin tiedän heti, milloin jokin tapahtui. Ja juuri se on tärkeää. Jos joku kysyy sinulta, mitä teit eilen, sinun ei tarvitse miettiä kauan. Voit aloittaa yksinkertaisesti sanalla eilen. Esimerkiksi, eilen olin kotona. Tai, eilen tein töitä. Nämä ovat aivan tavallisia lauseita. Nyt katsomme aikasanoja, jotka menevät hieman kauemmas. Yksi tärkeä sana on viime viikolla. Kyllä, käytän sitä hyvin usein, varsinkin arjessa tai töissä. Viikko koostuu 7 päivästä, maanantaista sunnuntaihin. Kun sanomme viime viikolla, tarkoitamme viikkoa ennen tätä viikkoa. Ei tarvitse tietää tarkkaa päivää. Sana riittää. Juuri niin. Voit sanoa esimerkiksi, viime viikolla olin tosi kiireinen. Tai viime viikolla minulla oli paljon tekemistä. Nyt puhumme viikonlopusta. Viikonloppu koostuu 2 päivästä, lauantai ja sunnuntai. Kun sanomme viime viikonloppuna, tarkoitamme viikonloppua ennen tätä viikonloppua. Monet keskustelut alkavat juuri näin. Joku kysyy, miten viikonlopusi meni? Silloin voit vastata, viime viikonloppuna olin ystävien luona. Tai viime viikonloppuna lepäsin. Jos jokin on vielä kauempana, voit sanoa toissa viikonloppuna. Toissa viikonloppuna on viikonloppu ennen viime viikonloppua. Juuri niin. Esimerkiksi, toissa viikonloppuna olin perheeni luona. Tai toissa viikonloppuna olin paljon liikkeellä. Sama toimii myös viikoille. Kyllä. Voi sanoa toissa viikolla. Se tarkoittaa viikkoa ennen viime viikkoa. Esimerkiksi toissa viikolla olin kipeä. Tai toissa viikolla olin lomalla. Nämä sanat auttavat paljon, kun haluaa olla tarkempi. Nyt puhumme ajanmääreistä vuosien kanssa. Niitä käytetään, kun jokin tapahtuu jo kauemmin. Kyllä, sitä kuulee usein. Esimerkiksi keskusteluissa työstä tai muutosta. Yksi hyvin tärkeä sana on viime vuonna. Se tarkoittaa vuotta ennen tätä vuotta. Esimerkiksi, viime vuonna tein paljon töitä. Tai viime vuonna muutin Helsinkiin. Esimerkiksi voi sanoa, viime vuonna tein paljon töitä. Tai viime vuonna muutin Helsinkiin. Anna, kysyn sinulta suoraan. Mitä teit viime vuonna? Viime vuosi oli minulle todella tärkeä. Muutin Helsinkiin ja kaikki oli uutta. Alussa olin usein epävarma ja vähän hermostunut. Opin paljon, tutustuin uusiin ihmisiin ja totuin arkeen täällä. Se ei ollut aina helppoa, mutta tosi jännittävää. Kuulostaa suurelta muutokselta. Mikä oli alussa vaikeinta? Vaikeinta oli kieli. Ymmärsin paljon, mutta puhuminen oli vaikeaa. Pelkäsin usein virheitä. Ja mikä auttoi sinua? Pienet askeleet. Käytin suomea joka päivä vähän. Kaupassa, töissä ja kotona. Sanoin itselleni, on ok olla epätäydellinen. Tämä on hyvä esimerkki. Käytät yksinkertaisia aikasanoja ja kerrot silti paljon. Niin, juuri tältä kieli tuntuu arjessa.
Toinen tärkeä sana on vuosi sitten. Se tarkoittaa noin 12 kuukautta sitten. Se on samanlainen kuin viime vuonna, mutta hieman henkilökohtaisempi. Aivan. Esimerkiksi, vuosi sitten sain uuden työn. Tai vuosi sitten kaikki oli minulle uutta. Nyt mennään vielä kauemmas taakse. Esimerkiksi 5 vuotta sitten tai 10 vuotta sitten. Sitä käytetään, kun jokin tapahtui jo kauan sitten. Esimerkiksi 10 vuotta sitten asuin toisessa kaupungissa. Tai 5 vuotta sitten vaihdoin ammattia. Nämä ajanmääreet auttavat paljon, kun puhut elämästäsi. Erityisesti uusissa keskusteluissa. Kyllä. Kerrot hieman itsestäsi. Eikä tarvitse olla tarkka. Juuri niin. Ei ole kyse matematiikasta. Tarkoitus on näyttää, että jokin tapahtui kauan sitten. Voi myös sanoa monia vuosia sitten. Käytän sitä tosi usein. Esimerkiksi monia vuosia sitten olin hyvin ujo. Tai monia vuosia sitten tein jotain aivan muuta. Tämä muoto on hyvin rento. Siinä ei painosteta itseä. Juuri niin. Tärkeintä on, sanot ensin ajan. Sitten sanot, mitä tapahtui. Esimerkiksi 2 vuotta sitten opin paljon. Tai viime vuonna olin usein väsynyt. Nämä ovat yksinkertaisia ja rehellisiä lauseita. Ja ne sopivat täydellisesti arkeen. Nyt olemme puhuneet vuosista. Viime vuodesta ja asioista, jotka tapahtuivat kauan sitten. Se vie meidät hyvin erityiseen aikaan. Tarkoitatko lapsuutta? Juuri niin. Aika, jolloin oli vielä lapsi. Kun oli pieni. Se on monille tunteikas aihe. Kyllä. Siitä puhutaan usein. Esimerkiksi ystävien kanssa, kun halutaan tutustua paremmin. Kysyn sinulta nyt suoraan, Mika. Millainen oli lapsuutesi? Lapsuuteni oli rauhallinen, kasvoin pienessä kaupungissa. Kasvaa tarkoittaa, että varttuu siellä. Juuri niin. Pienenä leikin paljon ulkona. Olin usein liikkeellä ystävien kanssa. Se kuulostaa suurelta vapaudelta. Kyllä. Silloin meillä oli vähemmän menoja. Silloin tarkoittaa tuohon aikaan ennen. Mitä teit lapsena mielelläsi? Lapsena pelasin mielelläni jalkapalloa. Olin ulkona melkein joka päivä. Tuon kuulee usein, kun ihmiset puhuvat lapsuudestaan. Kyllä. Monet sanovat, kun olin pieni, leikin paljon. Tai lapsena olin tosi aktiivinen. Aktiivinen tarkoittaa, että liikkuu paljon. Juuri niin. Olin myös usein perheeni kanssa. Perhe oli silloin minulle hyvin tärkeä. Silloin on taas hyvä sana. Kyllä. Silloin sanaa käytetään, kun puhutaan tietystä menneestä ajasta. Ja kun halutaan verrata asioita, Juuri niin. Voi sanoa, silloin kaikki oli helpompaa. Tai silloin minulla oli vähemmän stressiä. se on hyvin tyypillistä. Toinen tärkeä sana on lapsuus. Lapsuus on aika, jolloin on lapsi. Siis ennen kuin tulee aikuiseksi. Juuri niin. Voi sanoa, lapsuuteni oli ihana. Tai lapsuuteni ei ollut aina helppo. Sitäkin kuulee usein. Olemme nyt oppineet monia aikasanoja. Sanoja kuten eilen, viime viikolla, ennen tai silloin. Juuri nämä sanat auttavat meitä seuraavissa vaiheissa. Sillä nyt on kyse tyypillisistä kysymyksistä, joita ihmiset arjessa esittävät. Aivan. Kysymyksiä, jotka tulevat usein. Töissä,
ystävien kanssa tai kun tapaa uusia ihmisiä. Ja monet oppijat pelkäävät juuri näitä kysymyksiä. Kyllä. Mutta aikasanojen avulla, jotka olemme oppineet, nämä kysymykset ovat paljon helpompia. Erittäin tyypillinen kysymys on, mitä teit ennen? Tämän kysymyksen kuulee usein, kun puhutaan työstä tai elämästä. Juuri niin. Voit vastata aivan rauhassa, et tarvitse pitkää tarinaa. Yksi lyhyt lause riittää. Esimerkiksi, ennen työskentelin myyjänä. Tai ennen opiskelin. Tai ihan yksinkertaisesti, ennen työskentelin kotimaassani. Ne ovat selkeitä vastauksia. Aivan. Aikasana ensin. Sitten kerrot, mitä tapahtui. Toinen hyvin tyypillinen kysymys on, millainen oli elämäsi ennen? Se voi kuulostaa vaikealta, mutta vastaus voi olla hyvin helppo. Esimerkiksi, elämäni oli ennen rauhallisempaa. Tai elämäni oli silloin ihan toisenlaista. Tai, silloin minulla oli vähemmän stressiä. Nämä vastaukset ovat hyvin henkilökohtaisia, mutta eivät monimutkaisia. Aivan. Voit myös verrata asioita. Esimerkiksi ennen ja nyt. Kyllä. Voit sanoa, ennen elämäni oli helpompaa. Nyt se on stressaavampaa. Se on hyvin tyypillinen tapa puhua. Toinen kysymys on, mitä teit ennen työtäsi täällä? Tämä kysymys tulee usein työpaikalla tai uusilta kollegoilta. Aivan. Sama rakenne auttaa täälläkin. Esimerkiksi ennen työskentelin toisessa firmassa. Tai ennen tein jotain aivan muuta. Nyt olemme puhuneet tyypillisistä kysymyksistä ja lyhyistä vastauksista. Usein niissä on kyse yksittäisistä tapahtumista, mutta hyvin usein puhumme myös rutiinista. Siis asioista, joita teimme säännöllisesti. Aivan. Rutiini tarkoittaa asioita, jotka tapahtuivat joka päivä tai usein samalla tavalla. Esimerkiksi aamu. Monet kertovat mielellään, miten heidän päivänsä alkoi ennen. Kyllä, tunnistan sen. Sanotaan vaikka, ennen heräsin aikaisin. Aivan. Tai ennen join aina kahvia aamulla. Kun puhumme menneen ajan rutiinista, käytämme usein yksinkertaisia verbejä. Verbejä kuten herätä, pukeutua tai syödä aamiaista. Juuri niin. Esimerkiksi pukeuduin tai söin aamiaista. Nämä ovat hyvin arkisia lauseita. Kyllä. Juuri siksi ne ovat tärkeitä. Ne auttavat sinua puhumaan rauhassa entisestä arjestasi. Annan esimerkin omasta elämästäni. Ennen heräsin aamuisin kello 7. Sitten pukeuduin ja söin aamiaisen. Se kuulostaa hyvin selkeältä. Kyllä. Eikä se ole monimutkaista. Ne ovat lyhyitä lauseita. Yksi kerrallaan. Kaikkea ei tarvitse laittaa samaan lauseeseen. Juuri niin. Mieluummin monta lyhyttä lausetta kuin yksi pitkä. Aamiaisen jälkeen lähdin töihin, tai sen jälkeen menin kouluun. Sen jälkeen on myös hyvä sana. Kyllä. Se näyttää järjestyksen, ensin yksi asia, sitten toinen. Se auttaa kertomisessa. Aivan. Kun puhut rutiinista, voit käyttää sanoja kuten aina tai usein. Esimerkiksi, ennen aloitin aina työt 8. Tai kuljin usein kävellen töihin. Se tekee selväksi, että kyse oli rutiinista. Nyt kun olemme puhuneet rutiinista,
ajattelee usein automaattisesti ennen ja nyt. Kyllä, se tapahtuu itsestään. Ihminen vertaa. Kun ajattelen lapsuuttani, sanon usein. Ennen elämäni oli hyvin rauhallista. Millä tavalla rauhallista? Minulla oli vähän menoja. Nousin aamulla ja leikin vain. Paljon ulkona, paljon liikettä. Tunnen sen hyvin. Ennen minulla oli tuskin huolia. Tunnen sen hyvin. Ennen minulla oli tuskin huolia. Ja sitten tuli koulu. Kun olin pieni, menin joka aamu kouluun. Lapsena minullakin oli selkeä koulupäivä. Juuri niin. Lapsuudessani koulu oli iso osa elämääni. Monet käyttävät sanaa lapsuus, kun puhuvat tuosta ajasta. Kyllä. Lapsuus tarkoittaa aikaa, jolloin on vielä lapsi. Koulussa tutustuin moniin ystäviin. Minä myös. Ennen vietin paljon aikaa luokkakavereiden kanssa. Luokkakaverit ovat ihmisiä samasta luokasta. Juuri niin. Koulun jälkeen pelasimme usein yhdessä. Minulla oli samanlaista. Kun olin pieni, tein iltapäivisin kotitehtävät. Kotitehtävät kuuluvat monille kouluaikaan. Kyllä. Sen jälkeen minulla oli vapaa-aikaa. Vapaa-aika on aikaa ilman koulua. Kouluaikanani pidin erityisesti liikuntatunneista. Minulla se oli musiikin tunti. Kun puhuu tästä, käyttää usein aikasanoja. Esimerkiksi ennen kuin olin pieni tai kouluaikanani. Nämä sanat näyttävät heti, että puhumme menneisyydestä. Juuri niin. Voi sanoa, kouluaikanani olin usein väsynyt. Tai lapsena olin hyvin utelias. Utelias tarkoittaa, että haluaa tietää paljon. Se sopii hyvin kouluun. Silloin kaikki oli helpompaa. Minun ei tarvinnut huolehtia juuri mistään. Nykyään se on toisin. Kyllä. Tänään arkeni on täynnä tehtäviä. Työ, tapaamiset, suunnittelu. Ajattelee paljon enemmän. Juuri niin. Ennen elin vain päivän mukana. Nyt kaikki on järjestetympää. Ennen elämäni oli rauhallista, koska minulla oli vähän vastuuta. Kyllä, se on iso ero. Lapsena minun ei tarvinnut tehdä päätöksiä. Tiesin, mitä tapahtuu. Koulu, lounas, kotitehtävät, leikki. Se oli normaali rytmi. Juuri niin. Arki oli selkeä. Ja se antoi turvaa. Muistan sen myös. Ennen tiesin aina, mitä tulee seuraavaksi. Aamulla ylös, sitten koulu ja sen jälkeen aikaa ystävien kanssa. Ja illalla kotiin. Kyllä. Tuo rutiini oli helppo. Ja se oli sama. Ennen seuraavaa kohtaa, joka on minulle tärkein, haluan ottaa sinut mukaan. Minua kiinnostaa todella, miten sinä voit ja mitä saat tästä jaksosta. Ota hetki aikaa ja ajattele itseäsi. Ajattele hetki omaa lapsuuttasi. Millainen oli lapsuutesi? Oliko se rauhallinen vai vilkas? Oliko sinulla paljon ystäviä? Vai olitko mieluummin yksin? Sinun ei tarvitse kirjoittaa pitkää tarinaa. 1 tai 2 lausetta riittää täysin. Esimerkiksi lapsuutemme oli ihana. Tai lapsuuteni oli rauhallinen. Tai kun olin pieni, leikin paljon ulkona. Kirjoita 1 lause lapsuudestasi kommentteihin. Se on hyvä harjoitus menneisyydestä puhumiseen. Ja myös hyvä harjoitus pohtia itseäsi. Ei ole oikeaa tai väärää. Jokaisen lapsuus on erilainen. Tärkeää on vain, että kirjoitat tai puhut.
Näin tulet varmemmaksi. Ja juuri siitä on tässä kyse. Nyt haluamme antaa sinulle vinkin, joka muutti kaiken minulle. Vinkki kuulostaa helpolta, mutta siitä on valtavasti hyötyä. Aloin joskus kirjoittaa päiväkirjaa suomeksi. Alussa olin epävarma. Ajattelin, että tarvitsen erikoisia aiheita tai täydellistä kielioppia. Mutta se ei pidä paikkansa. En kirjoittanut pitkiä tekstejä. Kuvailin vain arkeani. Ihan tavallisia asioita. Kirjoitin esimerkiksi näin. Tänään heräsin aikaisin. Tein töitä. Illalla olin väsynyt. Ei muuta. 3 lyhyttä lausetta. Juuri se oli avain. Pidän tuosta ideasta. Monet ajattelevat päiväkirjasta heti pitkiä tekstejä ja isoja tunteita. Kyllä, juuri niin. Mutta minun päiväkirjani ei ollut romaani. Se oli enemmän arjen peili. Herääminen, työ, ruoka, uni. Asioita, jotka tapahtuvat joka päivä. Huomasin myös tämän. Näistä asioista puhumme oikeassa elämässä. Kun joku kysyy, mitä teit eilen? Mä kerron juuri sen, minkä olen jo kirjoittanut. Se tarkoittaa, että pääsi tuntee lauseet jo. Täsmälleen. Kirjoittaminen auttaa päätä. Lauseet ovat jo valmiina. Kun pitää puhua, se on paljon helpompaa. Kokeilin sitä myöhemmin myös. Kirjoitin illalla lyhyesti, millainen päiväni oli. Esimerkiksi, tänään olin töissä. Minulla oli paljon tekemistä. Illalla olin väsynyt. Se vei vain 2 minuuttia. Kyllä. Ja se on tärkeää. Sen ei pidä olla stressiä. Kukaan ei tarkista sitä. Kukaan ei lue mukana. Harjoittelet samalla mennyttä aikaa automaattisesti. Sanat kuten tänään, eilen tai illalla tulevat itsestään. Ja myös tunteet. Juuri niin. Kirjoitin usein. Olin iloinen. Tai olin stressaantunut. Tai olin rauhallinen. Se auttaa paljon, koska opit puhumaan itsestäsi. Lopulta se on kaikki, mitä tarvitaan. Jos voit kuvata arkeasi, voit puhua myös menneisyydestäsi. Oli kyseessä työ, ystävät tai kevyt small talk. Siksi sanomme selvästi. Päiväkirjan kirjoittaminen suomeksi on todellinen pelinmuuttaja. Ei monimutkaista. Ei täydellistä. Ennen kuin lopetamme, haluamme vain sanoa nopeasti kiitos. Kiitos, että käytitte aikaanne ja kuuntelitte tänne asti. Tiedämme, että suomen oppiminen ei ole aina helppoa. Ja menneisyydestä puhuminen voi tuntua aluksi oudolta. Siksi toivomme, että tunnette nyt olonne vähän varmemmaksi. Ehkä huomasitte, että osaatte jo paljon enemmän kuin ajattelitte. Olette kuulleet, että pelkkä arkenne riittää. Että teidän tarinanne ovat tärkeitä. Ja että ette tarvitse täydellisiä lauseita tullaksenne ymmärretyiksi. Jos piditte tästä jaksosta, iloitsemme kovasti tykkäyksestänne. Se auttaa meitä jatkamaan podcastia. Ja kirjoittakaa meille mielellään kommentteihin. Esimerkiksi, mikä oli teille uutta tänään? Tai mitä haluatte oppia seuraavaksi? Ehkä haluatte puhua tulevaisuudesta Tai tunteista. tai tyypillisistä arkikeskusteluista. Me todella luemme kommenttinne. Ja moni jakso syntyy juuri ideoistanne. Jos haluatte, jakakaa podcast myös muille. Ehkä ystäville, jotka myös opiskelevat suomea. Yhdessä oppiminen on usein helpompaa. Ja älkää unohtako tämän päivän pientä vinkkiä. 3 lausetta päivässä riittää. Päiväkirjaan tai vain päässäsi. Tänään, huomenna, askeleelta. Olemme iloisia, jos olette mukana myös ensi kerralla.
Siihen asti toivotamme teille paljon rauhaa opiskeluun. Ja paljon rohkeutta puhumiseen. Nähdään pian. Hei hei ja kiitos teille.